Kottin päällä heittää. Onhan sitä kalloa tullut. Kahtokkee tuolta Porista. Sieltähän se näkyy. Tähän oli tuo Kari ollut lääkärissä, mutta on se päässyt jo pois. Eihän sillä ole valkeita vahtatunut suun. Mutta silloin minä tulen sunnuntaina. Minä lähden kun sunnuntaina jo liikkeelle, niin minä tulen Oulun kautta sen yhden akan luota, niin piäs. Sitten maanantaina tulen tänne Kiuruveelle ja käypä isäukon kanssa pilinkiä siinä. Muutama reissu tähän siihen Kaavujärvelle ja kahta, miten sitä se ahvenelle rupesi löytämään. Oulussa minä en tiedä, että se on järjestä, niin kaikki akat niin ne asuu Oulussa. Sinne on muuten 600 kilometriä Helsingistä. Suohan nähdään sellainen sitten, että mitenkä se siinä Turnaksessa pello, kun se on nyt seikkailu siellä surffailu siellä kentällä, mitenkä haluaa sattua. Ei se yksi ylempää hattu mitään, mutta kerranhan se oli juuri vähän useamman ylempää, niin oli Aatolla vetänyt ojia, kun lähtenyt piliin. Ojassa rymynyt Aaton kanssa. Vittu. Traktorilla vetänyt sitten minun joku sukulainen oikein se Aaton. Onneksi eivät ole saattanut polli siitä. Kevät aarinkossa se on mukava pilikki, kun se lakkaa kunnolla tuo aurinko. Kevät aurinko porottamalla. Siellä muuten ruskettuu ihan se kevät aarinkossa kun pilikki. Elää, tulee hiasta. Minkälaisia ajajia teillä on? Vaseita kaistoo tukittaa koko ajan. Vasemman kaista tukkoja on koko ajan. Nyt on laatikko täällä. Vasemmalla kaistella nyt tuota porukkaa. Niin ne ajia, kato. Ei ne ajia tukkivat tuon vasemman kaista. Katsokaa kun pemari painaa. Mutta eikäs Turku ole joskus ollut pääkaupunki? No kyllä Turku on. Minä Turussa käydän, niin kyllä Turku on parempi paikka kuin Helsinki. Mukavampi paikka. Ja Tampere, olen minä Tampereella asunutkin. Minä olen asunut Tampereella. Kangasalalla olin betonimyllärinä. Betonimyllärinä oli. Ei sitä moni paikka olekaan. Jos miettii, niin joku onnellinen voi asua talossa, johon minä olen. Meikäläisen massasta on tehty seinä. Minä olen betonimyllärinä tehnyt massa ja joku onnellinen asuu talossa, missä on seinä tehty. Minun tekemä massa seinä. Toivottavasti kestää. Mä en tiedä, että onko ne. Minä vähän luulen, että kunhan eivät taas polttanut sitä mitään. Se oli vähän ihmeellistä se touhu. Mutta virolaisia töissä. Sana kun tuli joku virolainen Virosta, ne lomit pelti kiinni. Välillä laittavat kotiin niitä ukkoja sillä kun olivat niin humalassa vittu. Rymyisivät, saattavat niitä kotiin, mutta ei ne siellä välittänyt mitään. Haatanut mitään. Olen 4 laivaa mennä per päivä Suomen ja Viron väliin ja Jokkanen 4 kertaa päivässä mennä, niin kyllähän sitä nyt aika paljon sitä porukkaa täyttyy yli. Victoria mennä, MyStar mennä, Megastar mennä ja sitten Eckerölain mennä. Siinä on Premium, Audi A8 on tuossa ees, 4.2, Quattro. Siinä on Vonkua muuten tuossa Audissa kanssa. 007 ja Mace Bond. On pysäytys, menikin tänne joku odottamaton lasti otettiinko sisälle tässä vaiheessa. Vähän hämärältä vaikuttaa tämä touhu nyt. Että ukot juoksoo ees taas tuossa keltapukoiset äijät vittu ja viittavat sinne ja tänne. Niin. Pitäisiköhän uukkari tehdä tässä vaiheessa.
Katsokepa mikä auto tuossa on nyt tuossa toisella kaistalla. Me ollaan muuten alakerros. Onko tämä kolmoskerros? Minä en muista, että en ottanut tiellä vielä ollenkaan siellä. On kolmas kerros. Tämä on alakerta. Roker-tät. Roadster-tät. No ei puke nyt. Tiedätkö? Joko tiedät, että sulla laiva. Häh? No niin, minä pistän nyt kiinni, niin seuraava live tullosta, kun minä olen kotona. Minä olen siinä 10 nurkilla kotona. Minä teen sitten iltapalaliveitä tuommoista. Makkaran päälle niin laitetaan sitten juusto tuosta. Huvikseni, on nyt välipaino, niin 5 kiloa. 92 on nyt. 5 kiloa on tullut nestetä alas jo, niin siitä lähdetään nyt, niin siitä lähdetään rytistämään. No pitihän siellä katsoa tuolla laivalla, niin pitihän siellä hajuvesi-osastolla käydä. Niin. Siinä on tommonen Teode ja Channel Paris ja sitten Tom Fordi. Tän tuot Channeli tuohon. Nyt ja mihinkäs me tämä laitetaan se tuon? Makkara, juusto sulatettu pieleen ja kananmunna ja fetajuusto. Laitetaan kofee. Ei makkeli. Minä suunnittelen tässä nyt, että jos minä ostan sen 98 tuuman telekkarin, niin minä siirrän sen tänne. Tuo on pakko siirtää, kato kun sitten tuo sohva. Mä laitan tänne mutta tähän pitää nyt rakentaa se systeemi, koska tässä 98 tuumainen telekkarin, se on liian lyhyt tämä matka tästä. No en tiedä, olisiko se liian lyhyt. Metriä tästä 1, 2, no onhan tuosta metritolokulla, kyllä se riittää. Ja lennosta vaihtuu. Ja lennosta vaihtuu. Ja vaihtuu. Ja vaihtuu. No ei, kyllä se pitäisi vaihtua. No vaihtuuko se, eikö se vaihtuu? Noniin. Varmaan jo Tallinnassa. Niinhän minä oon. Ootko sinä humalassa? En. Hohohoot. Lää valehtele. Joukkela on turha valehdella. Tiedä Koivujärvellä, kun kävin. Niin. Niin, kato se saari. Sillähän minä oon sulle. Sinä oot siellä. Ja minä olen täällä. Tai Jokke, miten olisi, jos minä joskus tulisin hulluna käymään ja silleen? No pitäähän se on tullut. Pitää. Mutta miten olisi, jos saanko tulla? Suot. Saat. No, niin. joku kerta kun minä tulen Suomessa käymään, niin hyppätkö tossa kyyttiin samalla? No niin, hyppäät minun. Jokke, älä vattelemaan minua. Niin, Joku kerta, totta kai se on lapsia rakastava ihminen, niin totta kai sinä käyt. Niin, eli kato, tulet sitten kyyville, samalla kyyville. Niin. Ota et sama kyyvillä takaa. Ei, Jokke. Mitä? Mitä rännejä? Ari ei oksentele ikinä. Kyllä se Ari tienaa se pop siihen 140, niin lyö pari nollaa perään. Pari nollaa papi Ari lyö perään siihen. Saapi ihan varmasti, niin jos me lähdettäisiin uudestaan tuonne Pattialla, niin tulisi saamaan enemmän kuin 140 €.
Pitää lopetella nyt ja ruveta tuossa katsoa joku elokuva ja ruveta sitten muoten niin katsoa huomenna mitä sitä keksii. Jaksaako sitä huomenna tehdä vielä reissun jälkeen mitään, mutta katsotaanpa huomenna, että mitä sitä touhuttaa. Ei muuta kuin näihin kuvia tunnelta.